No niin, tervetuloa taas tämän kertaan videon pariin. Yllätys, yllätys, tämä video koskee taas Venäjää. Venäjää tota, ja sitten mä en ymmärrä, että minkä takia Venäjällä joku äänestys, kansanäänestys järjestetään. Ei sit ole helvetti mitään hyötyä. Ne on päättänyt siellä jo, että Putin jatkaa 2036 asti sun muuta. Se on ihan skeidaa taas. Ja se on niinku oikeesti, se on semmonen diktaattori homma toi Venäjä ja varsinkin Putin. Okei, kunnon diktaattori. Putin on kunnon Stalini. Se vetelee taas naruista siellä ja ei hyvältä näytä. Ja kansa kärsii. Putin vetelee naruista ja kansa kärsii taas. Mä niinku, ja sit kansalta otetaan kaikki vielä niinku aseet pois, että kansa ei pysty niinku mitään tekemään. Jos ne yrittäis Putinin syöstä vallasta, niin kansa ei pysty tekemään mitään. Kyllä se on taas semmoista pelleilyä oikeesti. Tuohon pitäisi puuttua jonkun muun Amerikan tai jonkun muun ison valtion pitäisi puuttua tuohon hommaan. Se loppuu siellä se Putinin pelleily. Se on ihan järjetöntä pelleilyä taas Putinilta. Onneksi en ole venäläinen ja onneksi en asu Venäjällä. Se on kyllä semmonen, en kyllä taida matkustaa. Kerran on Pietarissa käynyt ja se taitaa olla ainut matka, minkä mä Venäjälle. Ensinnäkin se joki tai kanaali, mikä siinä oli kaupungin, niin se haisi kyllä semmoiselta lietteeltä se homma. Että. Mutta ei tässä kummempaa. Ihmettelen vaan, miten kansa ei ole ryhtynyt kovempaan kapinaan Venäjällä. On taas pujakka Rimin niemimaata. Sehän on päätetty jo varmaan siellä, kun Putin on vedellyt naruista, niin se on varmaan päätetty, että se on liitetty Venäjään. Oho. Oi, ei mulla muuta. Koittakaa pärjätä siellä, näihin kuvia tunnelmiin.